tajusin kuulee. Siis se haki justiinsa äsken Sakon täällä. Noniin. Pistetäänkö me niinku, kirjoitaanko me näihin niinku molemmilla puolilla silleen onneksi olkoon? Tai jotain. Et ei se näe mihin menee. Ja sit se vie sen siihen paikkaan sit silleen... Siihen paikkaan. Tänne. Hevostalle. Vai keltaisilla vai mitä? Se vie sen sinne oppaamaan paskaa. Ettei se oo täällä. Keltaiset niinku Joo, mut sit... Tiian pitäis tehdä se, mut sit taas niinku se antaa sitten silleen loppaa. Miksi sen piti peittää ne sillä? ei pistä, se kun kaikki olisi niinku keltaisen täyteen. Yllätyksenä silleen, että sä joudut vittuun. Keltas loppu, niin... Eikö se tiedä, että se on Ei se tiedä mitään, niinku ei se tiedä. Tätä hommaa ei se tiedä. No niin, lappuilla. Eikä se sitä paskaa Se jättää niinku silleen kaikille periaatteessa. Revitsi kona ja avaa se. Tuu. Odota. Pitäis olla duunihöydy, ei tässä muuten duuni. Mä näytän. Siis mihin mä lätätään noit? Lasi ekaksi keltaista. Kaikki lasit vai? Mä otan kaikki laseihin vai? No kyllä tää aika hyvin teksä nää värit tälleen. Jos näin me kirjoitetaan. My heart is a ghost town. Some old ghost town. I tried to believe in God and James Dean, but Hollywood sold out. It's all the same. Mitä te teette? Puolen tunnin video. Ja herra on hyvä. Kiitos, tänne päin. Okei. Ota toi. Pesku mennä. Siellä on sit paketteja autossa, ei muuta kuin etsimään. Paketti, Niin. nyt etsimään. Reaktio. Miten te ette ole sisään päässyt? Oletteko? Haluatko sä vaimen takaisin? Sä oot vienyt ne mun... Niin sä oot nyt avaimet, joo. Miettisikö, että mulla on noin taskuun avaimet. Noniin. Mulla on pakku ihan just. Mä pistin noin kyrvät sit siihen, että sä merkkaa sun fiilistä tällä hetkellä. Se kakku oli kyllä hyvää. No niin, me ollaan hyviä, kato Soppu, kerrankin onneksi. Se on auki. No niin. En mä vitun tuosta tänne. Te saatte illalla syödessä. Joo. Nyt avasia kaiken. Pitää mun avata näitä saman tien. Joo. Kaikki 7 pakettia. Mä autin, että sä peittää sen heti enempää tai lopettaa. Hei, siinä on vielä yksi lahja Teemolta.
Ei oo mulla. Mulla ei oo lahjaa tonne. Mä tykkään paketoida. Pidän. Mä en oo näitä siivoamassa. En oo mäkään. En oo mäkään. Me ollaan heti siinä vaiheessa jo. Laura siivoo. Oho. Aika söpöä. Jee. Tää on joku Viron tuonti. Joo. No niin. Siellä on sit lisää vielä. Yksi vielä. Kaikki. Tässä on nyt käytetty. Käytetty, se tästä puuttuisikin. Ne on sisään ajettu. Kokeiltu toimiiko. Se katsoo. Sekä oikein jotain muuta. Kai se on ihan auki vielä, kun täällä on... Täällä on puolet vielä. Eli ne on sisään ajettu. Kokeiltu, että ne toimii. Katso ne, että onko ne... Lisää. Lisää. Kolme. Jonkun vammaisen piirtämään. Kato toinen Kato toinen puoli. Tää muut täällä on. Sulla on kuule vielä Kovaa. paketteja. Niin joo. Sulla on vielä paketteja. Niin. Next. Tuu täältä polkemista tämmösiä. Tuo nainen. Ja vittu nää. Ei ollut sinkkejä vai? Ei. No niin. Eikä keltaisia. Kannatan tota merkkiä. Joo. Kyllä Henry on se juttu. Vielä on Oliko lisää. tää se sun, onko sun vaihtovaatteja? Ei. Mitä tuossa Ota on? ne näkkenit. Mä en edes muista. En mäkään. Ei kun muistanpa. No siellä maassa. Se on semmonen mitä Saku tarvii. Joo. Mikä yksi? Eikö onko toisia? Mulla ei tuu mieleen. Mitä tuossa mahtuu olla? Sanomalehteen tätä. Tällä kertaa mä en pakannut. Vittu et on pidetty maaliin. Nyt vaihtui teippi. Tosi hommat, että jokaisella joku paketoimiskurssi. Oko. Mäkin olisi ollut Eikö ai? Joku vanha meerasu. Parasta armaalahja. Se yksi on sit Vesan lisäämä. Vittu tyhjä paketti. No niin, on täällä jotain. Mitä ykkönen on ollut? Mä meinasin, että toi on viety kans. Mikä vittu tää on? Sovessa. Vesa. Mihin? Yksi tupakka ja kortsu. Ois ne pistänyt enemmän sitä pakettia vielä. Tuossa on kans sun vitutusrööki. Sitten on vielä. Mut se on niin jemmas, että sun avaimille ei päässyt sinne. Mun avaimilla. Varavaimilla. No, sit se on takaluku. Koska jolle sä tiennyt, niin haluat nähdä joku jutu. Se aukeaa ihan mulle näin. Niin aukeakin, mä tajusin Niin, ei sen tarvi mitään vitua. Ja tosi. Eikä ollut auto. Mä käyn sui. Oliko ollut hyvät lahjat? Vaatteet päälle. Syö vähän ja tule. Pääsy nyt Sitten toinen on etäpesetä auto. Ja ostaa uuden takalasin. Toi ilme. Joo. Pistä joku muutama pekoni. Ja siivoamaan.